kansa on paremmassa kuin on tähti taivaalla, lintu on siiven alla. Herra seuraa kunnassansa, aina hoitaa lapsiansa, arvonsa hän heille antaa, käsillänsä heitä kantaa. Käsistä ei väkevistä, mikään heitä irti riistä, omakseen hän heidät osti, kuolemasta elon nosti. Milloin murheet heille kohtaa, niiden alla Herra johtaa, ilon lohdun antaa heille, uuden voiman lukuneille. Iloitse siis antajansa, Herran kansa Jumalasta, maahan myöhän vainojamme, sanansa on voimanamme. Käykö myöten taikka vastaan, eipä isä yltä lastaan, Herra ohjaa parhaaksemme kaikki vaiheet päiviemme. Hyvää sunnuntaita, pappa. Kiitos niin myös sinulle ja sinne toiselle, tuon ruudun toiselle puolelle. Mistä sä olet tänään kiitollinen? No, tässä nyt oltiin taas eilispäivänä tuolla isolla kaupalla tuolla Tampereen välillä, niin oltiin siellä Lotan kirjamessut, vaan tavallaan se ei ollut messut, mutta kumminkin, että pyysivät sinne sitten ja totta kai meidän piti lähteä ja siellä saatiin taas 4-5 laulua laulettiin ja yleisö oli aika mukavasti ihan, mutta se oli semmoinen 1,5 tuntia ehkä oli sitä yleisöä sitten. Se rupesivat, lähtivät sitten jo ruokaa valmistamaan kotona ja sun muuta emännät, naisiahan siellä melkein suurin oli osa, mutta kumminkin oli siellä jotakin iäkkäämpiä miehiäkin, kyllä minä aina vilkutin niille. Joo, ja lapsiakin oli jonkin niin, ja lapsiakin jo, kyllä kirjat meni, tämä uusi kirja, mikä lastenkirja on, niin kyllä niitä meni aika nippu siitä sitten ja kaupaksi, että se on Lotalle sitten hyvä juttu ihan. Kyllä. Ja hyvä, että tämä tarina tulee niin kuin julki. Mm. Niin sä oot siitä kiitollinen, että se meni hyvin. No niin, totta kai. Kyllä. Mä oon kiitollinen siitä, että tänä aamuna soiteltiin Liinalle. Ja se oli aika virkeä. Se siellä virkkas kissa pehmoa. Valitettavasti mä olin vienyt vähän huonon väriset langat, niin siitä tulee nyt liilanvärinen kissa. Mutta oli ihana nähdä, että se oli niin kuin innostunut uudesta projektista. Että ei ollut niin väsyneen oloinen. Vähän niin kuin tässä laulussakin sanoo, että Jumala auttaa uupuneita ja nostaa heidät sieltä väsymyksestä, niin tuntuu, että Liinalla oli tänään sellainen päivä. Kyllä, Liinakin varmaan kuuntelee tämän laulun. Joo. Että siitä tukee härki saa siitä sitten. Juuri näin. Ja toinen, mistä mä oon iloinen, tänään on taas pikkusen lämpimämpi, niin Pupu pääsi takapihalle ja meillä oli tosi hauska aamu, kun se oli yön aikana repinyt kokonaisen sanomalehden tuonne eteiseen. Se oli, kun siellä olisi pommi räjähtänyt, mutta jotenkin meillä on ollut tosi hauskaa, kun me ollaan sen Pupun toimintaa seurattu ja viety se ulos. Ja sinäkin oot käynyt juttelemassa sille parikisen kertaa. Mutta ei saa vastausta muuta kuin sitten, kun menee sinne, niin kyllä se heti tulee siihen verkon viereen ja rupeaa puremaan. Mielellään tulisi ulkopuolelle, mutta ei ole vielä niin paljon, niin hyvät hampaat ei ole, että katkee se tuo lanka. Toi aita, niin. Aita, että se
Kyllä sitä varmaan keljuttaa. Joo, mutta voi vitsi, kun tekisi mieli sen papan luokse mennä, mutta kun ei pääse. No nyt se pääsi sitten ulos ja me päästään siivoamaan tuota eteistä. Joo, kyllä. Joo, mutta sen puolen niin kun on ollut tosi mukava aamu meillä, niin olen kyllä, siitä kiitollinen kyllä. Tämmöisistä arjen pienistä hetkistä. Totta kai, kyllä. Mukavaa sunnuntaita tosissaan sinnekin. Niin, ja niin, myös papalta jo toivotetaan. Ja kertokaa ihmeessä meille kommenteissa, että mistä te olette tänään kiitollisia. Mun mielestä se on semmoinen kiva asia miettiä aina sunnuntaisin, jos sitä muuten ei ehdi. Niin. Kyllä, kyllä. Joo. Heippa!